Siis kattokaa mun jääkaappia. Siis tää on niin täynnä, ettei täällä meinaa näkyy edes toi valo. En tiedä miksi mun aamupalat näyttää aina ne ankeilta. Me tultiin hakemaan juhannuskukkia. Me halutaan juhannuskukat. Ihan sää! On. Ja hyvä päivä. Kello on 11 ja me päätettiin, että me lähdetään vielä keskustaan. Käydään vähän kattelee meininkejä. Tässä nyt näkyy, miten puhdistat housut, kun niihin on mennyt hammastahnaa ja huomaat sen vasta ulkona. Hätän keinot keksii. Tämä varmaan näyttää aikaa. Täältä se näyttää, kun putsaa takapäin. Ei kun... Mä halusin tän, mut mulle on varaa, koska mä halusin näitä 4 ja nää on 20 kappale. Ja toi on ihan sairaan siisti. Marimekon lautane. Siis halleluja. Me tultiin hakee Lidlistä pizzaa, mut meidän lemppari pizza loppu. Ja kaikki muu on pahaa. Eli me otetaan mozzarella tikkuja. Tarkena. Mei mozzarella-tikut ei oo enää mozzarella-tikkuja. Yritin semmoista, kun me ei ole enää me mozzein. Siinä on maailman hienoimmat ananakset ja maailman hienoin kynttiläjalka, jonka ostin tänään. Ja maailman hienoin maljakko ja maailman hienoimmat juhannuskukat. Kuuma ilmapallo. Tässä on aika hyvä. Kattokaa.